No niin, tervetuloa tänne Pärän peliluolaan ja tsekkaamaan tämmöistä Lord of the Rings Duel vuoden Middle Earth pelin arvostelua. No joo, ei ole kyllä arvostelu. Tässä on tämmönen Nordic ja suomenkielinen versio tästä pelistä. Tämmönen Seven Wonders Duel variaatio, mutta menin tilaamaan tämmöisen Kiinan version tästä pelistä. Katoppa tonne videon loppupuolelle, minkä takia tilasin tämän. Hinta oli parikymppiä ja olin aivan varma, että kyllähän tämä jonkinnäköinen Kiinan versio on, ettei tämä alkuperäinen ole. Katsotaan mitä eroa tässä pelissä on, eli en rupea niin vierekkäin näitä vertailemaan, mutta tämähän on tämmönen perus, kun 3-4 viikkoa tulee Kiinasta niitä ääniä lommoilla ja halvassa paketissa ja kaikkea vekkiä ja vähän kiiltävämpi versio, ehkä samalta tehtaalta kuin tuo alkuperäinen peli. Englanninkieliset ohjeet, kaikki ohjeet kyllä löytyy ihan kivasti. Tietysti nämä on ihan mutkalla. Kaikki ohjeet, no joo. Sitten kortit. Kiiltävät kortit. Alkuperäisessä on mattaventästä. Tai ainakin enemmän. Kaikki kortit löytyy. Ei siinä. Ehkä ei kannata liivata hintaisen peliin. Tokenit ihan samanlaita kuin alkuperäisessä pelissä. Ja kaikki tokenit löytyy. Hinta oli tollakin 20, mutta alennuksella ja kolikoilla taisi jäädä noin 20 hinta kuitenkin. Pistin videoita ja kuvia AliExpressille näistä vioista, niin sain sieltä puolet hinnasta takaisin. Ei noin 10 verran jäi sitten itselle maksettavaa tästä pelistä. Muoviosat, näissä oli semmoinen kalvo päällä. Piti repiä pois, en muista, että oli kyllä alkuperäisessä pelissä. Tietää sormusten trackin. Nämä on kyllä pitänyt olla kiinni tässä trackissa, mutta no, ne on erikseen. Muoviosat on ihan hyvä kuntoiset. Jotain jälkiä on näin, jos sormenjälkiä pelkästään. Jotain muovissa pieniä jälkiä, mutta aika hyvä laatu nämäkin. Tämä insertti on sitten farssi. Siis tää on reikiä täynnä ja kaikkea lommoilla. Ja alkuperäisessä pelissä tämä insertti on pahvi. Eli pelintekijä on halunnut siinä vähän muovia vähentää ja tehdä sen pahvista. No Kiinasta tehdään kaikki muovista. Voi. No mennään pahviosiin sitten. Eli pahviosat täällä boksissa en ole puntsannut mitään. Tosi hyvä laatuista. Näistä ei huomaisi mitään eroa alkuperäisiin. Hyvät värit. Tosi hyvät pahviosat. Ei siinä. Minkä takia tämän kopion ostin? No, niin, nämä. Eli pelin mukana tulee pari tämmöistä promo-laattaa peliin, mitä ei oikein saa niinku mistään. Jostain jenkeistä tilattuna ja maksaa verot ja tullit ja lellit ja tellit ja postit ja kaikki. Jotain tämmöisiä pahvikuorejakin tuli mukana. Mutta nämä mä jätän sitten omaan peliini pelille. No joo, nämä on tosi hyvä laatuista kanssa ja tuosta verrokkina alkuperäiseen peliin. Niin pikkusen värieroa. Laitan sliivit päälle, niin ei ehkä huomaa. Tai sitten kun vedetään näitä laattoja, niin sitten sekoittaa ne sitten vaikka siinä vaiheessa tai näin. Ihan 4/5 laatu. Peleillehän tämä peli käy ihan tosi hyvin, mutta ei silti kannata pihistellä paljonkaan, että jos 30 maksaa uusi peli, täältä alkuperäinen peli ja 20 Kiinasta, niin ei kyllä kannata. En tiedä saatko. Mä sain kanta-asiakkaana, AliExpressin kanta-asiakkaana sitten
palautusta sieltä, koska pistin sinne, että huonolaatuinen ja näin, niin sain sitten, jäi 10 maksettavaa. No mitä tällä tapahtuu tällä pelillä? Meepä kuule tonne Facebookin lautapelikirppikselle. Siellä tää peli arvotaan tai annetaan. Katsotaan nyt. Eli siellä kommenttiosiossa voit osallistua sitten ehkä saamaan tätä peliä ja pidätän oikeudet kyllä tietenkin kelle annan. Älä nyt osallistu siihen arvontaan, jos ostat alkuperäisiä pelejä ja pelintekijällekin halutaan antaa jotain rahaa ja näin, niin nämä Kiinan kopiot vaan tämmöisiä. Ehkä mielellään lahjoitan tämän vaikka johonkin semmoiseen perheeseen vai usein osta sitten uusia pelejä tai lautapelejä yleensä tai ei rahaa, niin siellä mielellään semmoiseen paikkaan ja sitten he toivottavasti lahjoittaa vaikka eteenpäin. Sitten. Mutta hei, kiitoksia kun katsoit videon ja palataan asiaan.